edelleen. Eli nyt on siis Propopchuk, Barrow, Kurjo kärki kolmikkona, kun neljä vielä jäljellä. Molemmat kiinalaiset siis vielä hyppäämättä, joka tietysti muuttaa tuon kärjen asetelmia ihan toiseksi todennäköisesti. Rosalind Filio on ensin kuitenkin alas. Nyt hänellä on vielä tuo käsinseisonta hyppy jäljellä ja se tulee nyt taaksepäin 3 volttia kerjen 3,3. Hyvä hyppy. Ei erinomainen, mutta hyvä. Pelastaa tuossa veteen tullessaan hyppyä, joka oli painumassa yli. Seiska ja 2 seiskapuolikasta tietää yli 70 vaiheessa 8. 4 kilpailijaa jäljellä, joista Rosalind Filio ensimmäisenä. Sama hyppy kuin äsken Kurjolla. Hyvää työtä, ei ehkä erinomaista, mutta oikein hyvää. Tästähän tarvitaan, tai tarvittaisiin kasejakin, että 70 pistettä tulisi rikkoutumaan. 7,5 ei pelkästään riitä, mutta ei tule 70 pistettä, tulee 66 ja viidenneksi. Sitä avaushypystään menee viidenneksi tässä vaiheessa. 4 hyppääjää jäljellä. Rosalind Filio on 7. ensimmäisen hyppykierroksen jälkeen. Hyppää taaksepäin 3,5 volttia kerien. Siinä on 3,3 kerrointa. 7. oli varmaan pettymys sijoituksena, mutta nythän on sitten kertoimet kohdallaan. Jos nappihyppy tulee, niin tästä on varaa ottaa paljon pisteitä. Ei se huono ole, mutta ei se missään tapauksessa ole myöskään vielä sitä parasta Rosalind Filionia, mitä olemme tässäkin eilisen päivän aikana tämän karsinnassa ja alkukilpailussa ja välierissä nähneet tämän loppukilpailun alla. No niin, 69 pistettä on hyvä määrä, 7 sen tuovat. Tuolla se, ja ajatelkaapa, jos hän saisi siihen 1 voltin lisää ja tekisi yhtä hyvää jälkeä, niin Maria Kurjohan olisikin yhtäkkiä mitalisuosikki näissä karkeloissa. Rosalind Filio on 6. ennen tätä hyppyä sisäänpäin 3,5 volttia kerien. Siinä on nyt siis sisäänpäin 3,5 volttinen. Upea maisema Montjuic stadionilla Barcelonassa. Ei. Siinä tulee ongelmia. Ja niinkö tässä nyt käy, että Pandeleila Pang siinä käsinseisonnallassa menettämiensä pisteiden siitä huolimatta jää edelleen kärkeen, kun enää 3 hyppääjää jäljellä tätä kierrosta. Kyllä, 41 pistettä. Ja Propopchuk nimittäin. Kiinalaiset ovat niin paljon edellä, että heidän täytyisi tulla melkein mahaplätsi sieltä, että hän pronssinsa kirkastaisi, mutta 8. ja 9. olevat Filion ja Couch eivät millään yllä häneen. Eli Propopchuk on ihan varma pronssimitalisti ja kiinalaisten täydellisellä epäonnistumisella jotain parempaa. Rosalind Filio on sama hyppy edelleen, 8. sieltä hän pyrkii eteenpäin. Hyvä lopetus.
7-7.